TP:ltä Roope, morjesta. Nyt Persiitiltä uutuutena avovesikauteen 2026 anturin kiinnikkeet Lowrancelle sekä Garminille. 2 erilaista kiinnikettä, toinen putken alapäähän sekä toinen putken varteen. Nämä anturikiinnikkeet mahdollistavat anturin käytön kaikissa 3 eri asennossa. Helppo ja nopea asennonvaihto. Kaikissa 3 Persiitin anturin kiinnikkeessä on kestävä hammastus sekä portaaton kulmien säätö. Nämä anturitelineet on valmistettu 3D-tulostamalla kestävästä muovista, joka kestää niin vääntöä kuin kolhuja sekä eri säämuutokset. Anturin kiinnikkeitä suunnitellessa on otettu huomioon anturikiinnikkeen muodossa vedenvastuksen minimoiminen. Näin kovassa vauhdissa luotaaminen helpottuu, kun vedenvastusta on mahdollisimman vähän. Vaikka kyseessä on jykevät anturin kiinnikkeet, on ne silti suunniteltu toimimaan matalassa luodatessa sulakkeena, mikäli anturin kiinnike osuu sitten kiveen. Löydät nyt nämä uutuustuotteet sekä 80 muuta kalastajien suosimaa tuotetta meidän verkkokaupasta osoitteesta teampersit.fi. Käyhä ostoksilla. Moi!